Toisen maailmansodan jälkeinen kasvu niin henkisen kuin fyysisen hyvinvoinnin Suomessa ja muissa Euroopan maissa perustui niiden vapauksien uudelleen voimistamiselle, jotka sodan aikana menetettiin. Ne ovat vapaus puutteesta, vapaus pelosta ja vapaus omaan mielipiteeseen ja uskoon. Epätasainen tulonjako yhteiskuntien välillä ja niiden sisällä kertoo siitä, että emme ole vapautuneet puutteesta. Pakolaisuus rajoillamme ja katupartiot Suomen kaduilla kertoo siitä, että emme ole vapautuneet pelosta. Yhteiskunnan ylimmiltä tahoilta suoritettu ihmisten leimaaminen niin ideologioiden, uskontojen, sukupuolen tai ihonvärin perusteella antaa oikeuden epä- ja ennakkoluuloihin meille aivan kaikille. Jos unohdamme historiamme, niin menetämme aineellisen hyvinvoinnin myötä myös henkisen hyvinvointimme. Me sosiaalidemokraatit olemme näiden vapauksien vartijoita. Tarjoamalla oman selkeän vision nousemme taas pääministeripuolueeksi. Perustamme näkemyksemme maailmassa tapahtuville suurille muutoksille. Kaupungistuminen edellyttää entistä sosiaalidemokraattisempaa aluepolitiikkaa ja se edellyttää tehokasta asuntopolitiikkaa kasvukeskuksessa. Globaalissa luonnonvarojen kestävyyskriisissä me sosiaalidemokraatit otamme taas johtajuuden maa-, metsä- ja kiertotalouden asiantuntijoina. Digitalisoituva työelämä haastaa meidät täysin uudenlaiseen osaamisloikkaan. Meidän on uskottava ihmiseen, hänen kykyihinsä ja luovuuteensa. Yksikään oikeistopuolue ei tätä uudistusta tule tekemään. Sosiaalidemokraattinen politiikka ei ole reunahuomautuksia muiden puolueiden tai hallituksen tekemisiin. Meidän täytyy uskoa siihen, että oma visiomme kantaa ja ihmiset haluavat katsoa kanssamme kauas. Puoluesihteerin ja puoluetoimiston keskeiset tehtävät voi jakaa 3 kokonaisuuteen. Niitä ovat politiikan valmistelu, järjestötyö ja viestintä. Samoja kokonaisuuksia voisi kuvailla myös sanoilla vaikutusvalta, motivaatio ja kiinnostavuus. Puoluesihteerinä haluan tehdä järjestelmällistä kehitystyötä. Minulle luontaisin rooli on vetää poliittista valmistelua ja kasvattaa puolueen vaikutusvaltaa niin vaaleissa, niiden välillä kuin hallitustyöskentelyssä. Vapaaehtoisten motivoimisessa ja järjestötyössä voimme oppia todella paljon niin rapakon takaa suurilta puolueilta kuin maailmanluokan kansalaisjärjestöiltä. Ryhdymme käymään digitaalista vuoropuhelua omien jäsentemme ja muiden ihmisten kanssa reaaliajassa. Puoluetoimisto on piirien tuki, ei päällepäsmäri. Kiinnostavuus on avain vaaleissa menestymiseen. Meidän täytyy sosiaalidemokraatteina olla avoin, varteenotettava ja kiinnostava vaihtoehto aivan kaikenlaisille suomalaisille. Tämä vaatii ammattimaista viestintää oikeissa kanavissa ja oikeaan aikaan. Olen 36-vuotias valtiotieteen maisteri ja oman ammattiliittoni puheenjohtaja. Olen ollut mukana SDP:n toiminnassa niin Demarinuorten hallituksesta kaupungin valtuutetuksi koko ikäni. SDP:llä on tässä ajassa tärkeä tehtävä niin vapauksien vaalijana kuin hyvinvoinnin rakentajana. Minä olen Anton Rönnholm, olen ehdolla SDP:n puoluesihteeriksi. Tulen mukaan muuttamaan maailmaa.